Uuden oppiminen ja yhdessä tekeminen. No ehkä kaksi sellaista tärkeintä asiaa. Niin työelämässä kuin vapaa-aikana. Pitää olla riittävästi resursseja siinä ympärillä. Erilaisia resursseja. Se on tärkeä. Toinen tärkeä asia on myös se, että siinä ympäristössä on tällainen positiivinen suhtautuminen yrittäjyyteen ja yritystoimintaan. Me ollaan oltu täällä Seinäjoella nyt muutamia vuosia ja Seinäjoki kyllä täyttää nämä edellytykset.